No niin, morjesta, tässä Sami Teekelpäin ja tässä esityksessä mä esittelen teille mun diplomityön, jonka mä oon tehnyt osana kiinteistötalouden diplomi-insinöörin tutkintoa. Ja mun diplomityön aiheena on ollut katualueiden toteuttamisen lakisääteiset velvoitteet, edellytykset sekä niiden kiinteistötekniset toteutusvaihtoehdot. Ja ihan ensimmäiseksi mä haluan esitellä teille tutkimuksen lähtökohdat. Tämän tutkimuksen taustana on sellainen, että mä oon työskennellyt viimeiset 4 vuotta Hämeenlinnan kaupungilla tonttiinsinöörinä. Ja tonttiinsinöörinä työskennellessä mä oon huomannut, että kadunpitovelvoite ja sen kadunpitovelvoitteen täyttäminen on ollut kunnalle hirveän raskas prosessi monissa paikoissa. Ja se on tuottanut meille aika paljon ongelmia erilaisilla alueilla. Ja sen lisäksi mä oon huomannut, että tämä kadunpitovelvoitteeseen liittyvät prosessit, velvollisuudet sekä myös toimenpiteet tunnistetaan meidän kunnassa varsin rajallisesti. Niitä kaikkia mahdollisuuksia täyttää kadunpitovelvoite ei oikein tunnisteta. Ja koska tähän kadunpitovelvoitteeseen liittyy myös kiinteistötekninen osuus, niin olen ajatellut, että tämä on oikein sopiva aihe kiinteistötalouden diplomi-insinöörille tutkittavaksi diplomityössä. Ja tästä syystä sitten lopulta tutkimuskysymyksiksi muodostui se, että tässä diplomityössä on ollut tarkoitus selvittää kunnan lakisääteiset velvollisuudet ja erilaiset mahdollisuudet järjestää katualueiden kiinteistötekninen toteutus. Ja tutkimusmenetelminä tässä diplomityössä on käytetty kiinteistöteknistä tarkastelua, mikä on käytännössä tarkoittanut lainsäädännön tarkastelua, mutta tässä työssä on käytetty myös apuna erilaisia muita alan julkaisuja. Ja sen lisäksi olen tässä myös suorittanut haastattelut tämän diplomityön lähteinä. Ja näiden haastatteluiden haastateltavina on ollut Hämeenlinnan kaupungilta erilaisten yksiköiden päälliköitä ja myös muutama johtaja, joilla on ollut keskeinen rooli tämän kadunpitovelvoitteen täyttämiseksi meidän kunnassa. Mä esittelen teille tämän tutkimuksen osat. Luonnollisesti ensimmäisessä luvussa tätä tutkimusta on johdanto, jossa käydään läpi tämä tutkimuskysymys ja tähän tutkimuskysymykseen sisältyvä ja liittyvä problematiikka. Tämän tutkimuksen toisessa luvussa on käyty läpi, millainen lainsäädäntö ohjaa tätä kadunpitovelvoitteen täyttämistä ja millainen rooli kiinteistöteknisellä toteutuksella on tässä kadunpitovelvoitteen täyttämisessä. Näistä säännöksistä on sitten ja näistä toimintamalleista muodostettu sitten tavanomainen prosessi, jolla kadunpitovelvoite täytetään kunnissa. Ja luvussa 3 on käyty läpi sitä, että millaisia ongelmia tähän tavanomaiseen prosessiin liittyy. Ja luvussa 4 on käyty sitten läpi erilaiset lain sallimat vaihtoehtoiset toimintatavat tämän kadunpitovelvoitteen toteuttamiseksi ja millainen rooli niissä on sitten kiinteistöteknisellä toteutuksella. Ja luvussa 5 on testattu tämmöisellä Turkinmäen asemakaava-alueella tämän asemakaava-alueen katujen kadunpitovelvoitteessa näitä vaihtoehtoisia toimintamalleja, että kuinka hyvin ne istuu tähän alueeseen ja minkälaisia hyötyjä neille saadaan sillä alueella aikaiseksi. Ja luvussa 6 on sitten tehty tästä tutkimuksesta yhteenveto sekä johtopäätöksiä. Sitten voitaisiin käydä läpi nämä tutkimuksen tulokset. Ensimmäinen asia, mikä tässä tutkimuksessa saatiin selville, niin oli se, että tässä tutkimuksessa saatiin muodostettua se tavanomainen toimintamalli, jolla katuja täytyy kunnan pitää. Ja millainen rooli ja millaiset toimintatavat kiinteistöteknisen toteutuksen osalta tässä tavanomaisessa toimintamallissa on. Ja sitten toinen asia, mitä tässä tutkimuksessa saatiin selville, oli ne ongelmat, haasteet ja rajoitukset, mitä tähän tavanomaiseen prosessiin kuuluu. Ja kolmas asia, mitä tässä tutkimuksessa saatiin selville, niin on, että millaiset vaihtoehtoiset toimintamallit
kaupungilla ja kunnilla ylipäätänsä on käytettävissä kadunpitovelvoitteen toteuttamiseksi ja millaisia hyötyjä ja haasteita näihin vaihtoehtoisiin toimintamalleihin liittyy. Ja lopuksi tässä tutkimuksessa testattua näitä vaihtoehtoisia toimintamalleja täällä Turkinmäen asemakaava-alueella ja tämmöisellä taajama-alueen reuna-alueella, jossa kadunpitovelvoitetta ei haluttu ihan täysimääräisesti toteuttaa, niin huomattiin, että näillä vaihtoehtoisilla toimintamalleilla voidaan saavuttaa isojakin hyötyjä. Muun muassa tämän tapauksen osalta niin noin 500 000 euroa säästetään pelkissä rakennuskustannuksissa, välittömiä ja suoria kustannuksia, kun tehdään tämmöisillä vaihtoehtoisilla vähän kevyemmillä ratkaisuilla tämä kadunpitovelvoite, kuin mitä laki tavanomaisesti vaatisi kunnalta. Ja sitten vielä jatkotutkimuksista sen verran, että koska tässä tutkimuksessa todettiin, että aina ei ole järkevää tämmöistä kadunpitovelvoitetta täyttää niillä tavanomaisilla toimintamalleilla, niin olisi syytä selvittää jatkotutkimuksella, että millaisilla alueilla näitä vaihtoehtoisia toimintamalleja kannattaisi käyttää. Niin sitä varten olisi hyvä selvittää, että kuinka laaja ongelma tämä supistuva ja keskittyvä kuntakehitys on, kuinka paljon tämmöisiä vanhoja asemakaava-alueita on, joissa ei kannata toteuttaa tämän maankäyttöä, ja katualueita niin laajasti kuin ajateltu